Tuli vähän tuollainen niinku jälkipolte suuhun. Tulisuusasteikko tämmönen. Okei, tää on tulista. Okei. Kuka hullu keksi tän karkin? Täällä tulee heti toi tuoksu. Jos menee huulille, niin siinä kohtaa se ottaa tosi pahasti. Tää on niinku munkki, mutta tulisessa muodossa. Sokeri menee huulille, niin tässä vaan se tulisuus menee huulille. Tää on oikeesti tulista. Okei. Tulee heti sellaista kirpeys tuolta. Tulee täällä kirpeä. Muistetaan paljon paremmin, mitä tää oli. Mä en tiedä yhtään, että tää mentoliitti maistuu. Koa ajatella. Mielenkiintoinen. Sulla on huomenna rakkoja, bro. Se on pahalta. Nyt tuntuu. Tää ei oo tulista. Tää on vaan pahaa. Ei tää mikään tulinen on, mutta ihan hyvä. Tosi mielenkiintoista. Tässä vaiheessa mennään juustokutsille. Aika hyvä. Tää on jopa yllättävän hyvää. Ei tää on niin kirpeä. Tän koostumus on aivan hirveä. Yllättävän hyvä oikeesti. En odottanut mitään. Mä sain täyden. Tosi hyvä. Mitä tää on? Siis tää yllätti. Ala-aste mieleen, kun meidän ala-asteen opettaja tarjosi näitä. Tää on oikeesti hyvä. Muisto tulee niin mieleen tästä. Onko se toi lime? Se on lime ja jalapeno. Ne ei sovi yhteen. Tää ei oo paha, mut näin vaan sovi yhteen. Okei, tässä maistuu. Tää oli vähän, mut ei paha. Juusto peittää jalapenon. Ja nyt kumpikaan enää maistu. Tää ei todellakaan toimi kompona. Joo, suuhun tosi nätisti. Mä tykkään tästä koostumuksesta. On hyvä. Tässä maistuu niin moni asia. Tämmönen tuju. Tässä tuli heti kolan tuoksu. Tässä tulee vähän toi kolan maku, mutta ei kuitenkaan oikein maistu yhtään miltä. Tää on niin mitään sanomaton oikeastaan. Tää on perussuklaa. Hyvä suklaa. Ja näyttää niitä tosi upealta, kattokaa. Tää maistuu niitä tosi tutulta, mutta ei jatkoon. Tää tuoksu. Okei, tää on ihan mielenkiintoinen. Tää on tosi suklainen. Joku kahvi. Tää on hyvä. Ei toi ollut kovin paha, mutta oli se vähän. Tuli heti tuollainen moninainen tuoksu tuolta. On hyvä. Mä tykkään tästä. Tää on tätin näköinen. Tää on tämmönen sininen. Johon tää on vahva. Tää on hyvä. Tuoksuu ainakin tosi hyvältä.
Iloisen makuinen. Tää on makea. Tää on ihanan makea. On hyvä. Ajattelin, että tää on paljon kovempi, mutta tää ei ole niin kova. Tää on hyvä. Tää on todella hyvä. Tää on kova. Tää on ihan älyttömän kovaa. Ei tää erityisen hyvääkään oo. Tää tulee heti tuo ketsupin tuoksu. Ketsuppi sipsissä. Ei. Ketsuppi ei kuulu sipsiin. Tosi sitkeä. Jää hampaisiin kiinni ikävästi. Ihan hyvä. Aiso. Tämmönen lakunmakuinen. Ei tässä ole mitään sille ihmeellistä. Perus lakunmakuinen. Tää on tosi yrttinen. Tässä maistuu kermaviili ja yrtit. Ei tää oikein sovi. Ei tää oikein sovi. Tämä teen. Okei, tää oli tulista. Mutta se on tämmönen kova. Ihan hyvä. Aikas maku. Onpa muuten oikeesti hyvä. Hampaat joutuu töihin. Tää suklaasehdus maistuu tosi hyvälle. Jotenkin ristiriitaiset fiilikset tulee tästä. Tää keksilenkin kun tuolle murenee, mutta mä en tiedä onko se hyvä vai huono juttu. On tää ihan hyvä. On. Että mä oon niin valkosuklaa-fani. Tää on todella hyvä. Tää on tulista. Pieni potku ja makeus. Joo.